Tulis. Podcast. Niin, no toi on tommonen energy juttu, mutta no, ei se kyllä meille sovi. Tossa tulee kyllä ihan mieleen joku taistelujaska. No semmonen se voisi olla. Mä edes me tänttetään näitä. Okei. Tervetuloa mukaan ensimmäiseen Dorkakästiin. Eikö tää nyt se? Tää on Dorkakästi. Joo. Tää on just se. Mitään seksikkäämpää nimeä nyt vielä tässä vaiheessa. Niin, kyllä sitä kaikennäköisiä muita ideoita oli. Tää oli jostain kasarikästistä ja tälleen, mutta se vähän niin kuin sitten meitä sulkisi sitten näitä juttuja, että sitten se olisi vähän hölmöä puhua jostain 90-luvun jutuista tai 2000-luvun jutuista tai tälleen. Niin, mutta varmaan puhutaankohan me nyt pääsääntöisesti kuitenkin vaan jostain niin kuin vanhoista jutuista. Sovitaanko me silleen? Kyllä, varmaankin joo, että on niin kuin semmoinen retrocast-meininki. Näillä mennään. Mm. Näillä mennään. Sulla on jotain maalia paidassa. Niin on. Viime kesänä tuli maalailla tuo mökillä vähän, niin... Ah, jäänyt siihen sitten. Jäänyt siihen. No niin. Pyhä vaatteisiin. No niin. No niin. Pyhä vaatteet päällä radiossa. Niin, ei täällä ei onneksi kameraa. Paitsi onhan täällä kamera. Oh, morjesta kato, vaan, kato, mitäs siellä... Joo. Tosiaan, tästä no niin, kato heti hyvin menee. Mä oon kato tubettaja, niin mä voin leikata nää pois, mutta tästä kästistä ei leikata mitään pois. Oho. Tää vedetään ykkösellä purkkiin. Nyt sitten ollaan professional. Niin. Mutta oot tietenkin vähän tubettajia kuitenkin. Niin, no sun niin. Videoilla käyty vähän peleilemässä. Niin, pitäis meidän esitellä niin kuin itsemme. Eli minä olen Joona. Morjesta, Joona Vainio, ja minulla on YouTube-kanava nimeltä Dorka Joona, jossa nämäkin on mukana välillä. Ollaan tehty sinne sketsejä ja jotain musavideoita ja tämmöisiä, että en mä tiedä. Eikä siinä sen enempää. Eikä siinä muuta. Siinä oli tärkeimmät. Siinä tärkeimmät. Siinäpä sitten, tärkeimmät. Niin, meitä on täällä kolme, eli täällä on myös Anton. Anton, joo, tässä on Anton, morjesta, että mä oon täällä kukkäsketti. Mitä sä teet mitä elämässä? Elämässäsi. No, mitä me ollaan nyt tässä, nyt tehdään podcastia ja ei tässä nyt tällä hetkellä nyt sen kummallisempaa ihmeellisempää. Ei tässä muuta elämässä. Ei, tämä on vähän niin kuin tätä yhtä samaa podcastia tässä nyt odoteltu. Tässä nyt tämä, mitä, 25-26 vuotta. Elämä on yhtä podcastia. Tämä on yhtä podcastia, niin, joo. Sun elämä on yhtä podcastia. Kyllä, kyllä. Että ihan, ei, mutta ei, siis... Me tunnetaan tuolta ammattikoulusta. Mm-hmm. Ammattikoulusta, ja sitten meillä oli tuossa jotain bänditouhua ja tämmöistä, ja sitten tuli tämä sketsien tekeminen ja näin. Niin. Tai sanotaan, että me jouduttiin tähän puolivahingossa tai Joonan pyynnöstä. Niin siis mä oon pakottanut niin. Vaan teidät, niin. Ja ei sinä sen kummempaa. Mutta mitäs Pekka? Kerropa itsestä. No. Pekka Gary, who are you? Why are you here? No ainakin mä pakotin sut, mitäs muuta? Ei mitään, tää on, mullakin elämä on yhtä podcastia. Elämä on yhtä podcastia. Pitääkö olla tämän jakson nimi, ensimmäinen jakson nimi? Elämä on yhtä podcastia. Kyllä, kyllä. Joo. Ei siis, ei mulla nyt mitään ilmeistä. Mä kuulun siihen suureen enemmistöön työttömyysrahalla tässä. Mm. Sillä maksetaan. Niin. No ei vaan, mutta... Mutta tehän olette niin. Painajia. Niin. Todellakin. Joo. Mä en sitä koulua käynyt loppuun, mutta siellä me siis nähtiin painajainen. Kyllä. Niin, siis... Hervannan... Painoviestintä. Painoviestintä, joo. Meistä tuli painotuntoassistentteja, mutta... Mm, tai ei, meistä ei. Kahdesta, tai siis me valmistuttiin me kaksi, niin... Pekka ja minä, Anton siis... Täällä ei enää kato, kun tää tulee podcastina, niin ei ole ollut paha näyttää sille. Sinä siinä. Jos ei kyllä minä tiedän. Kyllä minä tiedän. Mutta jos katsoo niin. Videoversiota. Terve, terve. Terve, terve. Mutta niin, siis kuitenkin siis minä ja Antoni valmistuttiin painajiksi ja vuonna 2010. Joo. Joona oli silloin... 12-vuotias. Suurin piirtein siinä. Niin, no siis mehän ollaan... No mä oon vanhin meistä. Niin. Joo, meillä on... 89 mä oon syntynyt, eli vanha paska. Niin.
vanha paska. Sitten mä tulin seuraavaksi ja hän syntyi pieni. Vuonna 1991. Niin. Me ollaan silleen muuten niin kuin vuosi peräkkäin. Joo, vuosi peräkkäin. 89-91. Joo, mutta sitten se on jännä, että tosi paljon niin kuin, te olette niin kuin esimerkiksi nyt, mitä on puhuttu jotain niin kuin, lastenohjelmia nyt vaikka, mitä te olette katsonut niin kuin pienenä, niin sitten ne on vähän semmoisia niin kuin hämäriä mulle. Mutta sitten okei. Että sit se on ihan uutta kummallinen. Ei kun te just olette noita teini-ikäiset, mutantiini- ja kilpikonnat esimerkiksi, niin muistatte te niin kuin niitä, niistä muistatte paljon enemmän kuin mä, että mä oon niin kuin vasta sitten niin kuin jäljestä päin sitten niin kuin enemmän näihin niin kuin silleen törmännyt. Joo, no joo. Se on se, kun tuli pienenä, kun tuli joskus niitä nauhoitettua VHS, niin tuli siksi vähän niin kuin... Joo. Ainakin itse. Mutta oletko sä prätkähiiriä kattanut kuitenkin? Joo, kyllä vaan. Se on hyvä. Se on hyvä. Se on hyvä. Siis kun niitäkin oikeasti löytyisi jostain DVD-nä tai tälleen. Niin, niin kun... Eikö niitä vanhoja ole? Ei niitä varmaan ole sitten. En ole ainakaan törmännyt, että olisi tuo missään niin kuin kaupoissa ollut silleen, tuo missään, että kyllä olisi varmaan niin kuin osunut silmään. Mutta siitähän on se uusi versio kyllä prätkähiiristä, mutta mä näin sitä joskus telkkarista, niin eihän se nyt ole ollenkaan niin hyvä. Eihän se ikinä ole, että sit on, kun se on vähän hankala, niin kuin nytkin noi muumit tehtiin, dupattiin uusiksi nyt näitten, kun Yle ei oikein halunnut. Niin, onko ne tullut vielä? On niitä alkanut tulee. Okay. Jonkun verran niitä oli tullut jo nyt sinne. Ja niin ihan uusi dupattuin jaksoin tullut. Niin, siis niin kuin... Vanhoja jaksoja, mutta uusilla dubilla. Niin. Joo, ja remasteroitu se kuva. Mun mielestä se kuva kyllä ei näyttänyt kovinkaan paljon paremmalta. Että se niin kuin hyppii heilu kyllä silleen, niin kuin, mikä mun mielestä olisi se niin kuin pääasia, mitä semmoisesta filmirestauroinnista pitäisi tehdä. Että se olisi semmoista just tosi smoothia se kuva ja niin kuin... Oli se niin kuin vähän semmoista niin kuin kirkkaampaa ja ehkä kontrastisempaa, mutta en mä tiedä. Niin, että mitä nyt tuolla YouTubessakin on jokut amatöörit tehnyt vaan videota ja sitten verrannut siihen, mitä siinä näkyy, niin kuin, mitä MTV on tehnyt. Niin no, jokut on sitä mieltä, että just niissä YouTubessa tehdyt tyypit tehnyt, niin ne olisi niin kuin paremman näköistä ja tälleen, että. Mä en ole niin paljon sitä kattonut sitten sitä MTVn tekemää, että osaisin silleen sanoa, mutta... Sitä pitäisi nyt sitten katsoa, tai ei se nyt pidä katsoa sitä uudella dubilla, mutta että... Ja olihan siinä sitten jotain, että niinku suomen kieltä uusittu jotenkin, että en mä tiedä sitten, onko se niinku muumipeikko vetää siellä silleen, että vitsi, mä vedän Instaan uuden kuvan tästä nyt. Hei, pikkumyyde! Pikkumyyde! Myyde! Hei, pikkumyyde! Just näin. Hei, nuuskamyyde! Niin, kun et pan vittu, mä luen kirjaa. Mä en kestä. Joo, mä lähden tuon nuuskamyyden kanssa vähän tuonne. Telttaan vähän. Niin, siinä otetaan tää Tomo Finlankin huomioon sitten. Tietysti. Hei, näettekö te, oliko se jossain Facebookissa vai missä joku laittoi jotain? Joo, tää muumi. Jotain muumi. Nahkamuumi. Joo. Ja nyt että Tuve Janssonin perillistä on kauhean vihaisia siitä, että... Ehkä vähän syystäkin mun mielestä, mutta en mä nyt tiedä, tietty ihmiset aina suuttuu niin kauheasti aina noista, tosta niin kuin, että juo, kansallisaare, viina, Suomi, sauna. Muumi. Mutta jos ne on jotain tyylin ilman lupaa tehnyt sitä tai tolleen, niin on se sitten. Niin, no sit se voisi olla ehkä vähän. Niin, niin, mutta kyllä tosiaan ihmiset reagoi niin pirun rankasti aina tämmöisiin niin kuin... On sitten Mannerheim kuvattuna homoksi tai tämmöistä, niin sitten se on aina... Niin, niin. Sehän... Ei se sano neger. Tää pitää... Ei sitä poistaa. Mutta mut siitä ylipäätään siitä muumijutusta mun mielestä niin kauheasti oli... Kaikki oli sille... Joo. Vähän ehkä liikaa mun mielestä, niin kun, että... Joo, on se niin kuin... Tietty, en mä sen tykännyt siitä... näytteestä, mitä siitä oli, mutta että... Niin, no, musta itsellä se oli ihan se ja sama, että jos joku niin, nyt on päättänyt, mullekin. Että tehnyt näin, niin ei se ole multa pois, niin, eikä niinpä. Se minua loukkaa mitenkään. Just näin, mulla on sama fiilis. Ja sitten kun se ei ole niin kuin ilmeisesti ollut mahdollista mitenkään se, että sehän on kiva, että ne tulee ne muumit uudestaan, mutta kun se ei ollut mahdollista niillä alkuperäisillä ääninäyttelijöillä, koska oikeudet on niin Ylellä, niin ja Yle ei jotenkin
pystynyt kautta halunnut sitten niin kuin jotenkin myydä niitä oikeuksia tai jotain. Joo. Mistä sitä tarvitsisi tehdä? Niin, mistä sitä tarvitsisi tehdä uudelleen duppaus? Tarviiko jotain uudelleen dupata? Niinpä. No, Spider-Man putoaa. Sitä ei ainakaan tarvitse dupata uudelleen, se on täydellinen. Se on täydellinen. Ja sekin taitaa itse asiassa olla niin kuin niitä Pokemonin näitä. Mm. Että, justiin, no, nyt vai niin. Digimon? Ja, anteeksi, joo, niin. Digimon, joo, joo. Digimon, ei Pokemon. Niin, joo. Pokemon oli ihan hyvä muistaakseni. No, se oli tosin, mä olin niin pieni silloin, niin ei nyt osaa silleen sanoa. Joo, kyllä se Pokemon oli ihan ok, joo. No. Mutta se on nämä, mikä se on se Akapio Racing Team, mikä on tehnyt nämä huikeat duppaukset. Nämä on kyllä, minä puutuan. Parasta. Kyllä. Parasta. Tuli, niitäkin tuli katsottua, niitä Digimonejakin pienenä. Tuli nelosella aina. Niin, tuli aamulla. Aamulla, joo. Mutta hei, meidän piti puhua Paluu tulevaisuuteen -elokuista. Joo. Mm. Se oli meillä tämän ensimmäisen jakson castin aihe. Paluu tulevaisuuteen. 85 ensimmäinen elokuva. No. Kuinka moni nähnyt? Kädet on kaikilla pystyyn. Kolme kättä niin, pystyyn. Joo. Koska näette ekan kerran sen leffan? Pekka. Nyt. Mulla se oli ainakin telkkarista varmaan. Et mä en joo, ole, eikä siis hirveä niin kuin, mikään superpitkä aikaa ole. Ilmeisesti. Ja mekin joskus nauhoitettiin oikein VHS:lle se, joo. Mutta se rupesi sitten se kuvakin jossain vaiheessa se meni ihan suttuseksi se kuva ja se muutenkin se nauha niin aivan chaiseksi. Niin joo. Menee silmät piloille, kun sitä rupeaa katselemaan. Sitä. Nyt siinä on semmoinen aito kasarileffan tunne, kun ehkä katsoo semmoista vähän sellaista. Niin on. VHS-luukilla. Mutta mä en muista, koska mä oon sen niin kuin ensimmäisen kerran nähnyt, mutta kai sinä joskus yläasteen jossain vaiheessa. En ihan tarkkaan. Entäs Anthony Michaels? Mitähän se olisi ollut? Niin joo, siinä oli semmoinen hassu juttu, että mä näin ensimmäisenä kakkos- ja kolmososan. Että sen ykkösosan mä näin vasta sitten jälkeenpäin. Sitten meillä oli just VHS:lle nauhoitettuna telkkarista kakkos- ja kolmososa. Niitä tuli katsottua hirveästi. Ja se oli aina vähän hassua, kun siinä on se kohtaus, kun Martti kattelee se, kun niitä niin kuin ensimmäisen osan tapahtumia. Sitten mä oon vähän sille ihmeissäni, että toi näyttää vähän samalta toi, joka soittaa tuossa kitaraa, niin samalta kuin joka on hattu päässä tuolla kattelemassa. Mutta sitten pienenä sitä nyt katso, kun se oli hauska se kakkososa tosiaan, vaikka nyt vissiin puhutaan ykkösestä, mutta varmaan voidaan puhua tässä näistä kaikista osista. Joo, mutta puhutaan vaan kaikista. Niin. Mutta tämä ykkösosa, niin se oli sitten vähän myöhemmin, mutta mitähän me toisi varmasti joku ala-aste ikäinen ollut sitten. Että, mutta jossain vaiheessa siinä, nuorena kuitenkin. Joo, no kun mä edes muista, olinko mä edes ala-aste ikäinen. Voi olla, että on ollut. Mutta en niinku tarkkaan muista, mutta telkkarista joo. Muistan, se tuli joskus niinku yhteen aikaan tyyliin. No silloin mä olin kyllä yläasteella, varmaan joskus 8-luokalla tai jotain. Muistan, että tuli niinku aika monta kertaa jonkun vuoden sisään telkkarista. Sitten mä kanssa nauhoitin sen johonkin VHS:lle ja sitten mä olin niinku, vitsi, täällä on sika hyvä. Sitten piti ostaa DVD:nä, kun se sitten tuli DVD:lle, niin pakkohan se oli ostaa. Ja olihan se hyvä. Siis joo, ehdottomasti, että se ensimmäinen osa on mun mielestä paras näistä kolmesta. Mm. Onhan se, joo. Mm. Niin munkin mielestä. Olemme samaa mieltä niin. Kaikki. Vaikka siinä on se tulevaisuushomma siinä kakkosessa ja kaikki on näin, että jee, tulevaisuus. Mm. Mutta se on vähän sellaista läppää siinä niin paljon, niin sit se on vähän semmoinen. Se ei ole ehkä ihan niin vakavasti otettava. Ykköstä, no en mä tiedä, tommonen aihe. On se sellainen komedia-elokuva tavallaan, mutta että ykkösessä on vähän ehkä enemmän semmoista niin kuin asiallista meininkiä olevinaan. No niin, vähän niin kuin otetaan tai näytetään niin kuin tuota Amerikan historiaa silleen, että kun siinä on se tumma toi siivoja siellä kafeteriassa tai siellä, niin sitten siellä se, sen pomo nauraskelee sille, kun se on silleen, että hei, musta tulee vielä presidentti. Tai kun se Martti sanoo silleen, että hei, musta tulee presidentti, ja sitten se on ihan sitten, että Ei presidentti, kuin pormestari, anteeksi. Pormestari, joo, niin. ei muutettu sentään noin paljon ottaa ihmeen niin. Historiaa sitten. He's gonna be a mayor. Yep. Mayor! Just I like the sound of that. Kyllä, ja sitten tää vaan
pomo naureskelee sillä, että joo, susta ei tuu mitään, että koitapas tosta nyt vaan lakasta niin, lattiaa. Niin, värillinen pormestari. Jep. Ja siinä on aina nämä sama niissä kaikissa kolmessa just tämä kahvilakohtaus muutenkin. Aina niin kuin toistuu uudestaan. Niin on, siinä on joo nämä, ainakin just tämä kahvila, mikä toistuu aika. Joo, siinä on vähän semmoisia niin, muutenkin semmoisia niin kuin running gagejä, mutta että se on myös yksi, että aina menee sinne samaan kahvilaan. Tai siinä niin kuin kakkosessa se on sitten 80s Cafe. Joo. Ja siellä on niitä telkkareita tarjoilijoina. Niin, Michael Jackson tarjoilemassa. Ja Michael Jackson, joo. Toi. Kuvaputki telkkarista, totta kai. Niitähän on aika paljon nykyään vielä. Ihan hirveästi. Joo. Kyllä. On se aika mallista. Ja sitten kolmonen oli siellä Villessä lännessä ja sitten se olikin semmoinen saluuna. Mm. Sanotaanko sitä saluuna? Eikö se ole saluuna? Se on saluuna, niin, joo. Saloon. Saloon. Salute. Jokaisessa niistä on myös justiinsa, että se Martti lähtee karkuun sieltä kafeteriasta. Niin on. No. Että niin kun tulee tää pahis sinne aina, tää biffi, niin hei McFly, tulee aina siihen. Joka kerta. Joka kerta tulee, tai joka siinä kolmannes. Kyllä minä tiedän. Kyllä minä tiedän. Kyllä minä tiedän. Kaikki se tulee. Kaikki mutta se hei, tulee. Tämä on demo vaan. Niin tämä on demo. Tämä on demo. Sanottiinko me viestin tässä? Tämä on demo vaan. Tämä on demo vaan. Tämä on ihan demo vaan. Että älkää ihmetellä. Älkää ihmetellä. Mikä siinä valutulevaisuuden elokuvissa tai elokuvassa oli niin kuin teille semmoinen, että tykästyitte niin? Vai tykkäätte niistä? No kyllä. Ykkönen tietenkin on. Niin. Pekka sanoi nyt tässä koskelle. No on aivan pasku. No aivan pasku. En minä niistä tykkää. No. No kolmonen alkaa olemaan sillä lailla jo rupeaa, että se on enemmän semmoinen. Mutta mikä niissä niinku oli se juttu, mistä sä tykästyit? No se on ehkä se, että vitsit, että pääsee ajassa matkustaan taaksepäin. Se on se, kun se tekniikka tai se auto ja kaikki. Ja, niin. Tai se itse aikakone, sehän se siinä mua lähinnä kiinnosti. Niin, että niin. Se on niin semmoinen utopistinen ajoitusta, homma, niin. Että pääsisi oikeasti niin matkustamaan ajossa. Niin. Entäs Anthony? Anthony, kerro mulle. Mä kerron teille. niin, joo, siis se ensimmäinen elokuva, niin se on ainakin mun oma yksi lempielokuvista. Mä veikkaan ton Joonan mielestä Poeva. Mahdollisesti, koska se on oikeasti todella hyvä elokuva, koska se on hauska. Siinä on niinku semmoista niinku no, jännitystä silleen. Ja kun tosiaan, kun siis varsinkin se viimeinen kohtaus siinä, kun se on sitä niinku koko aika on kiire ja tälleen, niin se on niinku semmoista. Niinku no. Sitä aina jännittää, että no niin, selviääkö se. Niin, pääseekö se takaisin tulevaisuuteen? Se on niin hyvin tehty niin sillä, että se on niin se tehty sille jännäksi. Ja jos sitä rupeaisi miettimään, niin sehän on ihan käsittämätön. Ja niin kuin ihan, ei siinä ole mitään järkeä. Mutta siis se nyt, tämä on elokuva, niin siinä pitää sitten elää tälleen, että no niin. Siis on, mitä se tarkoittaa? Siis kun se kello lyö tasan, paljon se lyökään siinä? Mä en muista. Mitä se no, oli? 9 vai 8 yli? Niin, vai 10 yli. Se, niin, kello lyö tasan sen verran, niin se just sillä kello lyömällä se salama lyö siihen. Ja se. Oliko se vähän 4 yli vai paljonko se oli? Niin, mutta kuitenkin just ehkä, kun se menee sekuntivisari näin, niin se on just siinä. Että se ei mene sillä, siinä niinku 60 sekuntia aikaa, milloin se niinku voisi lyödä. Että se kello on sen verran. Tai 59 sekuntia. Mm. Se ylöä just silloin, kun se kello on sen verran. Niin, kyllä, kyllä. Ja se on just se auto ja se koukku siinä kohtaa niin, sitten. Niin, just se, että se on just silloin siinä. Mutta siis nämä on näitä elokuvaa, eikä niihin niin pidä niin, vaikka, takertua ja tälleen, vaikka just takerruin. Ja siinä on loistavat näyttelijät. Anteeksi. Siinä on loistavat. Siinä on loistavat näyttelijät. Bullshit! Ei sapatoidaan. Mut niin, tätä mun itsekin kysyä täältä, mitä hyvä. Mitä itse tykkäsitte tosiaan nyt esimerkiksi tästä päänäyttelijästä Michael J. Foxista ja sitten Dokin näyttelijästä Christopher Lloydista ja sitten tässä on myös tämä vähän erikoinen kaveri, joka näytteli tämän Martin isää. Mikäs tämän nimi nyt oli? Glover. Joo, Crispin Glover. Just tämä. Mitäs tykkäsitte? Niin, no kyllähän se siis veti sen roolin ihan sairaan hyvin. Ja se on varmaan se paras rooli, mitä se on ikinä tehnyt. Ja se ilmeisesti on vähän semmoinen kummallinen tyyppi muutenkin.
tämä Clover. Ja mä jossain haastattelussa mun mielestä Michael J. Fox sanokin, että hän, eli Crispin Clover, pyysikin, että siellä niin kuin kuvausten ulkopuolellakin tai siellä kuvauksissa, mutta vaikka ei kamera käynyt niin, että pyydettiin, että se niin kuin, kutsukaa minua niin kuin roolin nimellä. Joo. Tällaista niin kuin, ja sitten se niin kuin, vähän niin kuin käyttäytyy niin kuin se olisi siinä roolissa koko ajan ja tämmöistä, että vähän vissiin semmoinen erikoinen tyyppi on ja tämmöistä. Ja sitten hän, se ei tullut enää kakkoseen ja kolmoseen mukaan, koska mä en ihan tarkkaan tiedä miksei, mutta se oli sitä mieltä, että varmaan, että minulla on parempia elokuvia, mihin minä menen. Aina tulee jotain erimielisyyksiä ohjaajan ja muiden käsikirjoittajan kanssa. Että... Niin, ja eikö se alun perin ollut silleen, että sen piti olla vain se yksi elokuva? Kyllä, ei siinä pitänyt olla jatkoisia ollenkaan. Niin. Näinpä. Että varmaan sekin sitten, että ei oikein jaksanut sitten olla enää hitto, mikä sen nimi nyt oli siinä elokuvassa. Niin, että Martti ei jaksa olla. Niin. Siis George McFly. Kiitos. George McFly. Niin. Ei se jaksanut olla enää George McFly sitten. Että niin. Ei ehkä pitänyt sitten, mihinkä se oli menossa tai jotain sitten muuta, vaan oli sitten sopinut jotain muuta. En tiedä. Niin. Kattokaa Wikipediasta. Niin. Ja sitten se oli vähän tuohtunut tässä, niin kuin, ei niin kuin edes pitkään aikaa sitten, mutta se oli niin kuin... Tai en mä tiedä, niin kuin, oliko se nyt vasta vähän aika sitten siitä tuottunut vai, mutta ainakin se oli jossain justiin radio-ohjelmassa, vähän tälleen näin, jossain YouTubessa on pätkää, kun se on puhumassa siitä, että kuinka häntä käytettiin niin kuin ilman lupaa siinä kakkosessa, kun siinä niin kuin, on semmoinen niin kuin sijaisnäyttelijä niin kuin tavallaan vähän niin kuin esittää niitä rooleja, mitä siinä, missä se näkyy siellä vähän niin kuin taustalla, koska olihan se siellä niin kuin vähän näkyy siellä. Ja sittenhän siinä on se, kun se on niin kuin, tulee käymään siellä tulevaisuudessa niiden kotona, ja sittenhän se on niin kuin väärinpäin siinä semmoisessa laitteessa, koska siinä on mukamassa sillä jotenkin selkä oli mennyt jossain jutussa. Niin golfradalla. Golfradalla, niin. Niin tämäkin oli vaan vähän semmoinen niin kuin, varmaan semmoinen niin kuin syy sille, että se on niin kuin siinä väärinpäin, niin sitä tunnistaa sen naamaa huonommin, koska se ei ole se oikeasti se Crispin Glover siinä. Niinpä tietysti, joo. Mm. Ja sitten se oli näistä jotenkin vähän, että kun hänen niin kuin juttujaan on käytetty jotenkin, ja siinähän käytettiin myös sitä ykkösestä pätkiä, niin kuin sitä, kun se lyö sitä piffiä siellä ja näitä. Juu. Ja jotenkin, olisiko sitten niitä ilman lupaa käytetty tai jotain, mutta en mä tiedä. Ei näistä tiedä, ota näistä selko. Niin, aivan. Mutta joo, top 5 elokuvia menee. Kyllä, menee varmaan top 1, top 5 ykkösen, niin. Eli top 1. Top 1. Onko paras elokuva ikinä? Joo, että osaat siis sanoa, että Back to the Future on sun ihan lempielokuva. Voidaan näin rehellisesti tässä nyt kaikkien kuulen ja nähden, että. Noniin. Noin. Aika kova, se on kova heitto. Kova heitto. Ja menee top 5 kärki. Sun pitää ottaa Back to the Future -tatuointi takapuoleen. Vai otsaa. Ja ostat DeLoreani. Niin. No sen nyt mä ainakin otan ennen niin tatuoinnin. Että käydäänkö hakee? Täytyisi varmaan mennä hakemaan. Niin, täytyy käydä tuossa nopeasti. Täytyy käydä tuossa. Mitä muuten tykkäsitte? Tykkäsitte siitä autosta, DeLoreanista, kun se nyt on oikeastaan se yksi pääosa esittäjä siinä. Mm. Sehän oli aika, se on tosi hieno. Onhan se hieno auto. Onhan se. Onhan se. On se. On se. Se on vähän hiljaisempi kuin se vanha. Niin. Pitääkö me selittää siis kummelijuttuja? Jos tulee välissä jotain kummelijuttuja, niin ne on kummelijuttuja. Ne on kummelijuttuja, tietää. Mutta joo, se on vähän hiljaisempi kuin se vanha, ja siinähän on se syy, varmaan se perussyy, mikä takia ne otti sen, on just se ne ylöspäin aukeavat ovet. Mm. Ja kun siinä on se vitsi, kun se menee siinä ykkösessä siihen vuoteen 55, ja sitten se, sillä on se radiation suit päällä, ja se menee sinne latoon ajaa, ja sitten se ovi aukeaa sieltä. Sitten vähän savua ja sitten on silleen, joku alieni. Joo, poika katsoo ihmeen sarjakuvansa, niin sitten siinä on ihan saman näköinen tai saman, no melkein saman näköinen toi avaruusalus, niin on sitten, että ei kattokaa, tuossa on. Jep, niin se on niin kuin futuristinen auto, niin sen takia. Kyllä.
luulee, että nyt alienit ovat tulleet. Ja... Jep. Isä käy hakemassa haulikoja. Ja... Joo, sit se on siinä. Mutantti perkele. Mutantti. Mutantti. My pines. Why you? No, mutta entäs se dokki, me puhuttu siitä. Christopher Lloyd esittää dokkia. Aivan mahtavaa. Se oli tässä myös Roger Rabbitissa, se, kyllä, se on. Dr. Doom. Ja mitä olette nähneet senkin? Mä oon kanssa, joo, mä olen nähnyt, oletko sinäkin? Olen nähnyt. Kiitos. Kiitos. Ja se on aivan mahtava myös siinäkin roolissa, mutta siis palataksemme dokkiin, niin erittäin, erittäin hyvin vetää roolin. Että. Tässä ylipäätään niin tämä kästäys onnistunut oikein hyvin. Oikein hyvin. Kaikki on niin kuin hyviä. Ja korjaan itseäni, niin. Se ei ollut Dr. Doom, vaan se oli joku Judge Doom vissiinkin. Niin oli Judge Doom. Eli niin voidaan leikata nämä molemmat pois. Kaikki leikataan. Tästä on oikeasti 5 sekunnin kästetään vaan. Tässä on se meidän intro. Ja... Joo, kun se oli paras. Se oli tähän asti siis paras juttu tässä. Kästin paras osu, kun muut on pelkkää. Paskaa. Muut on pelkkää paskaa. Joo. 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 Mutta tosiaan joo, siis ihan mahtava toi. Mm. Se näytti just semmoiselta hullulta tiedemieheltä. Ja se sopi siihen, että siitä niinku uskois, että se on keksinyt kaikkia tämmöisiä, vaikka aikakoneen sitten ja näin. Että. Ja sehän just näyttääkin, no se vähän DeLorean, niin sen pitäisi ehkä näyttää siltä, että se on niinku kyhätty jossain autotallissa. Mun mielestä siinä on se vähän niinku tarkoitus, mutta en mä tiedä, se on ehkä vähän liiankin hieno. Mutta toisaalta dokki on niin hyvä tekee, että se... Niin, mutta kyllähän se siinä ekassa loppassa sanoo, että se niinku, että sä teit... aikakoneen DeLoreanista, niin se niin. Sillähän oli DeLorean, se hankki DeLoreanin ja sitten se siihen niin kuin niin, teki joo, sen. Joo. Pimeydet sen, time machine, how to DeLorean? Niin. Sen aikajatkumo kapasitorin, mikä se nyt on, asensi sen siihen DeLoreaniin, niin siitä sitten pam, tuli aikakone. Hän ei tehnyt niin. DeLoreania. Niin. Niin. Et se on niin kuin vaan DeLoreaniin lätätty homma. Homma, niin. Mutta olisi aika kova. Olisiko? Sellainen täytyy kyllä jostain. Joku äijähän oli siellä, kun oli tämä Back to Future-päivä, eli tämä tulevaisuuspäivä silloin. Kauan siitä on aikaa jo. Pari vuotta. Herranjumala. 2015. Oh my lord. Tämä tulee nyt niin kuin syksyllä pari vuotta. Aika menee äkkiä. Niin missä menee. On lentävät autot? Mutta joo, niin... joku äijä oli siis jossain Iltalehden sivulla, että se oli silleen, että joo, mulla on DeLorean, ja sitten se niinku esitteli sitä jossain Helsingissä, kun oli joku näytös siitä leffasta, niin näytettiin niitä Back to the Future-leffoja, niin se oli siellä DeLoreanin kanssa ihan ylpeänä siellä, että mulla on tällainen. Yeah. Vähän kateellinen tässä. Jaa, se on semmoista. Okei. Oliko se ihan suomalainen? Suomalainen tyyppi, joo. Siis sillä oli DeLorean. Niitä ei varmaan hirveästi kyllä Suomessa ole. Että. No ei, eikä siis ylipäätään maailmassakaan, kun ei niitä ole valmistettukaan. Että, niinpä. Että se, mikä se auton valmistaja nyt oli, oliko se itse? Mun mielestä se oli General Motorsin joku, niin. Joku tytäryhtiö tai jotain. Oli, joku äijä, joka itse niin kuin nimesi omalla nimellään sen DeLorean. Niin. Oliko se niin? Mikä sen äijän nimi nyt oli? Se oli Enzio DeLorean. Joku Enzio. Joo. Joo, mutta siinäkin oli hirveästi jotain kauheasti ongelmia. Niin kuin, mikähän se joku juttu oli, että toi DeLorean niin kuin, kuuluisin niin kuin, automerkki, jolla on niin kuin eniten ongelmia niin kuin sen elämänkaarella. Tai silleen, että, niin kuin, että eihän niitä nyt sitten kauaa tosiaan tehty. DeLoreaneja. Niin. Tiedä, oliko motor, mikä se oli? General Motors. General Motorsissa jotain ongelmia, että siksi sitä ei niin kuin valmistettu Mä en tiedä, katson Wikipedia tästä kertoo, että se oli itse asiassa DeLorean Motor Company. Mm-hmm. 81-83 valmistettu vaan. Ja sitten se meni konkkaan. No niin. Itse asiassa 82 meni konkurssiin. Mutta mä muistin, että siinä olisi ollut joku niinku yhteys siihen General Motorsiin, mikä on semmoinen aika iso valmistajakin olevinaan. Ja kyllä Detroitista kotoisin ja menen muuten Detroittiin tuossa sitten, että morjesta.
yli huomenna. Sairasta. Tai keskiviikkona. No niin. Täytyisi käydä katsoa sieltä. Niin sä menet autokaupoilla käyt siihen. Niin, pitäisikö käydä vähän katsoa parit DeLoreanit sieltä. Sun täytyy. Shipata Suomeen. Joo, joo, joo. Se on siis silleen, menee tonne matkatavaroihin kyllä varmaan. Että. Mm. Menee lentokoneeseen. Joo, käsimatkatavaroihin. Joo, joo, joo. Osissa. Ja joo. Sitten kootaan se vaan nopeasti tuossa pihassa. Kyllä. Menee siis työmatkalle sinne, että jos nyt joku ihmetteli, niin varmaan tulee YouTube-video, että mikä katsoi sieltä Dorkajuun. Lomailee siellä. Kiitos vaan. Joo. Lomalle. Mitään töitä tee siinä. Mitä pitää töitä tehdä. Mutta semmoinen asia on hieno. Onhan se siis silleen sen takia, just kun sitä nyt on katsellut ja kun se on niin hienon näköinen ja sitten voisi sanoa, että mulla on aikakone. Niinpä. YouTubessa tuli just mieleen, että siellä on semmoinen yksi tyyppi, kuka tekee noita vanhoja tai niinku leffa-autoja. Se on tehnyt Ghostbustersinkin sen auton. Ja sitten se tekee niinku täysin yksi yhteen, kun ne niinku on ne alkuperäiset. Et se on tehnyt niitä Back to the Future-autojakin. Ja tota, sillä oli myynnissäkin mun mielestä joku aika sitten semmoinen, että en muista paljon oli hinta, mutta ihan silleen semikorkea taisi olla, että ihan on kaikki niinku viimeisen päälle siellä, ja kun ajat autolla 88 mailia tunnissa, niin kaikki vilkkuu silleen oikeasti, ja sitten kun sulla on siinä se, tota, missä näkyy ne päivämäärät, mihin sä niinku oot menossa, kun sä laitat siihen ne päivämäärät, että haluat mennä tonne ja tonne, niin sitten kun sä meet siihen 88 mailiin tunnissa, niin sitten se niinku vaihtuu, että nyt current date on tää, ja sitten niinku kaikki tehnyt viimeisen päälle. Ja kaikki äänet kuuluu sieltä. Ja kaikki on niinku. Ja sitten ne, kun laittaa Times Records on, ja ne kaikki. Joo, joo. Kaikki on niinku. Jollakin on aikaa. Mutta kyllä se vissiin tekee siellä rahaakin. Että. Niin, jos kyllä eiköhän noita osta sitten ne, jolla on rahaa, niin ostaa tuommoiset. Joo, jokin tämmöiseen niinku mainoksiin ja tämmöisiin sitten. Niin aivan. Niitä menee sitten paljonkin. Kyllä. Semmoinen olisi kyllä kova. Onko teillä jotain lempikohtausta nyt, vaikka puhutaan nyt tästä ensimmäisestä elokuvasta? No ihan sama vaikka näistä kaikista kolmesta, mutta onko teillä jotain niin kuin lempikohtausta? Mitä sä teet? Mä ajoin vettä vaan. Joo, joo, niin, niin. Joku. Mä katsoin järkyttävästi Antonia. Se, niin, että vittu, mitä sä kyselet tommosia? Ei, en mä sille. Mitä säkin huutelet siellä? Mitä säkin huutelet siellä? Tää piti lopettaa jo 10 minuuttia sitten. Mä oon puhuttu tässä jo 2 tuntia. Ei ollut. Ei oo. Ei oo. 4 minuuttia, 3 minuuttia. Mut niin, onko teillä jotain lempikohtauksia? Lempikohtauksia? On. No, anna paukku. Anna tulla kovaa Elvistä nyt. Joo, siis niin, lempikohtaus kyllä. No, kyllähän se nyt ihan ylivoimaisesti tietenkin on, kun kitaristi on, niin tietenkin se, missä Marty McFly soittaa Johnny B. Goodin. Niin ainakin yksi, tai siis lempikohtaus ykkönen. Okei, näitä monta. On, siis okay, onhan näitä monta, mutta ykkös lempikohtaus. Okei, selvä. Tietysti. Muut jäävät pimentoon siitä, muut lempikohtaukset. Kyllä. Santon, mitä sulla? Vaikka sä tämän kysyit, mutta vastaa itse nyt. Joo, no kiitos Joona. Tota noin, niin, se on mun lempikohtaus, kun George McFly vihdoin niin kuin kokoo itsensä siinä kohtauksessa ja lyö ensimmäistä kertaa Biffiä turpaan. Niin koko se kohtaus siinä, niin se on niin, jotenkin niin aito tai semmoinen, että niin kuin siinä niin kuin, no, siinä on jotain ehkä mulle itselleni semmoista, mihinkä mä niin kuin samaistun, että voi kun olisi joskus uskaltanut vetää lättyä. Tai tämmöistä. Että niin kuin, kauheen väkivalta. Ketä lättyä? Ketä? Ketä sä haluat vetää? Ketä sä haluat? Ketä mitä sä haluat vetää lättyä? Mut kerro, siis tässä, ei, se on mun mielestä, kerro tässä näin. Joo. Ei kerro kukaan kuuntele kuitenkaan. Ei. Sä voit tässä kertoa. Mutta se on mun lempikohtaus. Ketä haluat vetää lättyä? Kaikkia. Ihan kaikkia. Se vetää meitä turpaan meitä. Sitten joo. Tämän jälkeen. Kun niin tämä loppuu sillä tavalla. Sitten okay. Jompikumpi näistä vääntää mun kättä, niin sitten mä vedän sitä lättyä. Kaikista 3 leffasta, niin se on mun lempikohtaus. Että joo. Se on kaikilta osin semmoinen niin onnistunut ja tämmöinen, ja se koskettaa minua itseäni sillä tavalla. Entä se on hieno kohtaus. Entä sinulla Joona? En tiedä, tuleeko äkkiä. Vaikea sanoa.
Mulla on jotenkin tosi vaikea ylipäätään niin kuin leffosta nimittää semmoisia lempikohtauksia. Mä en niin kuin tiedä ne, mitä on niin kuin semmoiset niin kuin ikoniset kohtaukset, just niin kuin se kitarahomma. Ja, no siinä Back to the Futureissa on tosi paljon semmoisia niin kuin semmoiset pääkohtaukset. Milloin aina tapahtuu jotain tarinassa, jotain isoa, niin onhan ne semmoisia isoja. Mutta mulla itse, no mä voin sanoa tämmöisen huiman DVD:n postituista kohtauksista. Sieltä mä voin sanoa sen yhden hauskan kohtauksen. All right. Siellä oli tämmöinen, kun siis, no tässähän nyt on aika se härski se idea siinä, että siis sen Martin pitää niin kuin vikitellä tota, omaa äitiensä. Niin jo. Ja sitten se ajattelee, että se niin kuin vähän niin kuin jopa... No ei nyt, ei mutta, nyt ihan, mutta aika silleen pitkälle kuitenkin piti mennä. Ja sen takia esimerkiksi Disneyhän ei halunnut tätä elokuvaa itselleen niin kuin julkaistavaksi, kun sanoi silleen, että tämä on liian rankkaa, ei tämmöistä voi. Mene pois. Seisuvi. Mene pois. Mene pois. Niin, tota, niin, niin siitä se Martti on siinä silleen Dogin kanssa, että se on vähän silleen, että ei vitsi, että mä en tiedä, että voinko mä tehdä tätä juttua, että what if I end up gay? Niin sitten Dog sanoo vaan, että why you shouldn't be happy, koska gay tarkoittaa myös iloista, ja varmaan niin kuin 50-luvulla sanottiin, että I'm so gay, niin se tarkoitettiin, että mä oon niin iloinen, niin se on mun mielestä ihan hauska kohtaus. Ja mä en tiedä, se oli leikattu pois siitä. Joo, joo. Ja ettei mun mielestä se oli tosi hauska. ettei ihmiset ymmärrä väärin, koska siihen 80-luvullakin jo gay niin kuin meinasi. Kyllä, se, ihan niin kuin... se meinasi ihan sitä itseään. Homo. Joo. Joo. Ja se on tosi jännä, jos tolleen niin kuin miettii, että 85 ylipäätään, ja siitä niin kuin 30 vuotta taaksepäin on ollut 55, niin se on niin kuin niin iso se muutos jotenkin. Ja 85 on ollut niin kuin oikeasti semmoinen, niin kuin, että se, ne asiat, mitä siinä on, niin ne niin kuin pätee vieläkin. Just tommoinen joku gay-juttu tai joku, että kun se on siellä äitinsä kotona, nuoren äitinsä kotona, ja sitten se on niin kuin, että... Sieltä Martilta kysytään, että onko teillä telkkarista? Joo, meillä on kaksi. Sitten, wow, tosi rikkaata. Niin se on niin kuin vieläkin pätee. Ja se on niin kuin kuitenkin yli 30 vuotta sitten jo nytkin. Juu. Eli se on niin kuin jännä, että se on ollut niin kuin niitä ensimmäisiä aikoja, millä on jotenkin on ollut tämmöinen moderni aika. Vähän niin kuin nytkin, että tietyt semmoiset asiat, vaikka silloin ei ollut kuule Facebookia, ei ollut Snapchatia, ei ollut kännyköitä, niin se silti on kuitenkin semmoinen... Ylipäätään on ollut semmoinen, niin kuin, tiettekö mitä mä tarkoitan, semmoinen niin kuin, niin, nykyaika. Et jos nyt vaikka nyt tehtäisiin elokuvaa, kun 2015 vuodesta mentäisiin 85 vuoteen, niin se ei ehkä olisi niin, ei välttämättä, no en mä tiedä. Kyllä silti varmasti niin kuin, kun etsisi ja katsoisi niitä, niin kuin, kyllä sieltä niitä samoja läppiä niin kuin, löytyisi sille, niin. Samalla kaltaisia, niin kuin vaikka, että joku... kysyy jotain, niin sitten tämä päähenkilö siinä sitten siellä 85 vuodessa on silleen, no ei, kato internetistä tai jotain, se vastaa silleen, että mikä? No tämä Kasari Kankkunen, mikä tämä on tämä Hot Tub Time Machine-elokuva. Oletteko nähnyt? En ole nähnyt. Joo. No siinä on just tämä idea, että ne menee niin 80-luvulle. Ja siinä on sitten just näitä läppiä. Että kyllähän siitä nyt saa niin kuin, niitä läppiä semmoisia, mutta ei se ero ole niin, kuin, niin semmoinen järkyttävä kuin se, että menisi 50-luvulle tavallaan. Joo, eikä joku oli vienyt mun idean nyt sitten. Joo, se oli viety, sori. Siitä on itse asiassa jatko-osakin jo, että siitä on kaksi elokuvaa. Sekin vielä. No, niin. Kasari Kankkunen mun mielestä sen nimi on. Hyvä Kankkunen. Joo, me voidaan katsoa se joskus. Okei, eli mikä Hot Tub Machine? Hot Tub Time Machine. Joo, siis omat on kuullut on nimen, mutta en mä tiedä, että se oli tommonen. Siis niin kuin, että siinä mentiin 80-luvulle. Okei. Joo, siinä muista 86 vuoteen. 85 oli jo käyty. Joo, se tiedetään jo millainen se on. Paitsi Back to the Future-pelissähän ollaan vuodessa 86. Ha. Eikö hokki? On, joo. On. Kyllä. Mutta mitä mieltä te ootte siitä tosiaan, kun siinä on vähän, varsinkin siinä ykkösessä, niin on näitä se juoni siinä, että siinä äiti tietämättään, mutta kuitenkin se ihastuu omaan poikaansa. Ja sitten oma poika koittaa sitten juonitella sitten nämä hänen isänsä ja äitinsä tapaamaan, koska siinä nyt sitten se sekoitti tota ihmeen aikajatkumoa, niin sitten että sit se joutuu sitten siinä lopussa niin, että se niin kuin tämä George tulisi sitten pelastamaan Lorraine sitten tuolta Martin kynsistä, niin että mitäs mieltä olet tämmöisistä vähän... No mä tykkään ihan sikana just siitä, että se äiti on ihastunut omaa poikansa, se on niin kuin ihan kultaa, mutta sitten se taas just, että se
just Martin pitää niin kuin vikitellä äitiänsä, niin se on vähän semmoinen, niin kuin, että oh wow, etchi. Mutta tota, sekin on ihan hyvin siis tehty siinä ja silleen. Mutta niin kuin ideana mä tykkään sikanoista siitä, että se on niin kuin ihastunut omaan poikaansa. Se on ihan sairaan kiva. Ja siis ylipäätään just se, että pääsee mukamassa, kaikkihan niin kuin haluaa niin kuin, että miettiä, että minkälaisia omat vanhemmat oli nuorena. Jos niin, kuin niin siistiä päästä siihen maailmaan ja katsoa, että sitten just kun se näkee, että oma äiti polttaa ja juo, ja sitten on, mitä, poltatko sä? Juot sä? Tolleen noin, että eihän äidit ja isät tee semmoista. Eihän. Paitsi jos on hervannasta. Niin, ja kun tosiaan se niin paljon, Martin äiti varmaan on sille puhunut siitä, että et sitten juo ehkä polta ja tälleen, niin sitten itse tekee sitä, niin tämä on tätä. Että sehän on et hyviä niin kuin... Hiljaa! Kun koira haukkuu ulkolla. Meh. Se on se meemikoira, mikä on se, se semmoinen valkoinen pikkukoira, ja sitten se on aina joku Jurassic Park. Meh. Joo. Mut mitä on semmoisia asioita, mistä te ette tykkää siinä Back to the Futureissa? Me nyt on kehuttu kahdesta sitä, mutta... No niin, sitten nämä miinukset. Hyvähän se olisi, eikä mikään elokuva ei ole täydellinen. Jos se antaa niin kuin, me kaikki annettaisiin varmasti, jos nyt me annettaisiin tähtiä. No voidaan vaikka niin. Ehkä antaa tähtiä tässä. Niin. Ton meidän no viisi tähtiä ohjelmassa. Mä antaisin kyllä. Viisi tähtiä, niin. Jos pitäisi niin kuin, niin kuin viisi tähtiä on täydet, niin kyllä viisi tähtiä se on. Kyllä. Mut mikään elokuva ei ole täydellinen, siinä on ei. Jotain. Aina on jotain pielessä. se on pekan motto myös, elämän motto. Mutta... Joo. Aina on jotain. Aina on jotain pielessä. Se ei tule koskaan valmiiksi. Niin kuin... No niin, se on siinä. Joo. Niin, mutta mitä on niin kuin huonoa? Mitä on huonoa, niin. Tosi hyvä kysymys. Että tosi hankala keksiä. Että sulla oli se parhaan kohtauksen keksiä, mulla on taas tosi hankala niin kuin mitään, mikä olisi semmoinen, mistä en tykkäisi. Mm. Varsinkin tämä eka elokuva. Niin, kun se on just sopivan pituinen, silleen, että kun jos on joku semmoinen paljon päälle 2 tuntia, niin kuin, että on lähellä 3 tai ylitte 3 tunnin, ne on niin hankala katsoa, varsinkin nyt nykyään, kun on elämäkin, että niin kuin jos vaikka sä haluat... Nykyään, kun on elämä. Ennen niin. Ei ollut vai? Ei, no kun oli semmoinen nuori, niin ei no se okay, mitään elämää totta, ollut. Totta, ymmärrän. Niin, 15-vuotiailla ei ole elämää. Ei, silloin pelkkää harmaata paskaa ja mustaa. Niin, silloin ei ollut vastuuta, niin oli ihan kiva. Niin, kun sä voit vaan niin kuin päättää, että no katon minä katson tästä. 5 leffaa tänään. Joo. Ei. Mutta nykyään sitten, jos sä haluat katsoa jonkun 3 tunnin leffa, niin sinne menee se päivä sitten oikeastaan. Niin menee. Että jos sä haluat oikeasti niinku tehdä jotain muutakin, ja niinku yleensä sitä on sitten jotain. Maksaa laskuja, tehdä ruokaa. Jos on elukoita, niin käydä niitä viemässä ulkona ja sitten nähdä muita ihmisiä ja niin. Tämmöistä. Että se on hankala, mutta tämä on just tämmöinen, mitä se on, tunti 50 tai jotain, niin se on niin. Just sopivan pituinen, että sen pystyy kattoon silleen aika niinku huolettomasti silleen, että ei hitsi, en ole pitkän aikaan kattonut, katsotaan tuosta. Niinpä. Niin, se on just sillä, että se on niinku iso osa siinä, miksi se on niin. Mutta et keksi mitään huonoa. Jotain huonoa. Jotain. Mitähän sitä? Mä voin sanoa ainakin, että mun mielestä ehkä välillä se on liian semmoinen itsestäänselvä, se käsikirjoitus. Tai se, siis on se tosi hyvä. Se on niinku just semmoinen mun mielestä. Sitä on vissiin käytettykin jossain niinku leffakouluissa tai silleen niinku käsikirjoituksen 101, että se on niinku... Että tämä on täydellinen käsikirjoitus. Niin tässä on niin textbook taisi. Niin, mutta se on niin kuin, mä tiedän, sekin on niin kuin niin, siis mä tykkään, että on niin kuin tosi selvää ja yksinkertaista asiaa, koska mäkin olen niin yksinkertainen ihminen, mutta se on niin kuin ehkä välillä vähän niin kuin liian silleen, vähän niin kuin, että kaikki jotenkin selitetään niin kuin aina siellä niin kuin välillä, joku pikku yksityiskohdatkin, että en mä tiedä, on tullut vanha, niin mä haluan jotain. Kierroutta elämää. ehkä, sille ehkä välillä. Että en mä ehkä muuta keksi. Sitten joo. Entä Pekka? Miinuksia. En oikein kanssa osoittuuhan sanoa mitään. Ei mitään. Ei mitään oikeastaan, ainakaan ykkösessä. Niin, no siitä kolmosessa sanoikin, että se ei oikein niin sua lämmittänyt se kolmososa. Se on niin kuin länkkäri lähinnä. Niin, se on enemmän länkkäri. Se ei ole
ei sillain niinku, tai no kyllähän siis se matkustaa sinne länkkäriin niin. Tai sinne 1800-luvun alussa vähän, niin, sitä, alussa vähän semmoista matkustusta ja tämmöistä. Kun mä, niin. Mut sit siellä hengaillaan koko loppuleffa niin, koko siinä, niin, että ehkä mä odotin koko leffalta tai leffasarjalta, että enemmän sitä pelkkää aikamatkustelua sillä autolla ja tämmöistä näin, että mä ehkä enemmän tämmönen Seikkailijan tyyppinen. Toisaalta siis se on ollut niin. Nähdä toisaalta, että niin, jos että siellä olisi vaan käyty siellä Villissäläinnissä, sit menty taas niin. Johonkin. Niin taa, siis mä, joo, oltais niinku, niin. Keskiajalle tai vaikka 3000-luvulle tai jotain. Aika sinkoilua edes sun niin. Takaisin, että semmoista ja niin. Vähän niinku Doctor Whossa, paitsi että Doctor Whossa, niissä helvetin avaruusoliot aina hyökkää jonnekin tiettyyn paikkaan ja se taas mua ärsyttää aina, kun ne on ne samat vanhat. Aina. Mä en oo kattonut niin. Dr. Whota. Mäkään en oo kattonut koskaan. Enkä katso. Mä en oo juonut maitoa, enkä juo. Oho. Joo. No mä oon tullut joskus katsottua, mutta sitten pikkuhiljaa sitten kyllästynyt. Tää on aina sitä samaa, kun Dr. Who tulee ja sitten taas tulee ne helvetin Dalekit, eli ne perkeleen peltirobottipaskat sieltä. Joo, tulee, tuhotaan semmoset ja tohtorin täytyy pelastaa taas kaikki. Viimeinen aika. Time Lord, eli mikä se on? Ajan herra. Aika, hän pystyy aika lordi. Aika lordi. Anton, niin. Keksitkö sä vielä miinuksia? Miinuksia, voi hyvänen aika. Joo, tosi hankala kyllä keksiä. Ei ole mitään semmoista niin kuin isompaa tai tämmöistä, niin kuin, no en ole oikein keksi kauheasti mitään pientäkään, mutta tietysti kaikista elokuvista nyt voi olla silleen, mitä mä nyt sanoin, että se, että just, että eihän se ole mahdollista, että sä saat auton menemään niin kuin just sitä 88 miles per hour ja sitten just siinä niin kuin lyömällä, mutta ei se, mä pystyn katsomaan sen ylittää, kun muuten elokuva on niin hyvä ja viihdyttävä ja tälleen se on tehty hyvin siihen kohtaan, niin, niin enpä sen oikein keksi, että just kaikki näyttelijät on hyviä, mä oon ihan tähän asti, niin kun mä tykkäsin sitä pienenä, mä tykkään sitä vieläkin, niin sitä aikaa odottaessa, kun sä et tykkäsi. Niin, että sit katsotaan 10 vuoden päästä, niin jos niin. Mä oon, että on ihan paska. Joo, voisiko mielipide muuttua niin paljon? En mä usko. Mä ainakin luulisin näin, että mä Sitten sä et vaan tykkää jostain näyttelijästä, muut on ihan hyviä, mutta se yksi on aivan paska. Aivan paska. Mutta siis nyt puhuttiin niin. Ekasta leffasta, kuitenkin kakkonen, tai no kolmonen, puhuttiin, että se ei ole huva. Ei huva. Mun mielestä menee just sillä, että ykkönen on paras, kakkonen toiseksi paras ja kolmonen niin ehkä huonoin niistä. Kyllä se varmaan noin menee. Osaatko siis sanoa sitä kakkosesta ja kolmosesta, niin kuin, mikä niissä oli huonoa? Kaikki. Ei vaan. No ei nyt ihan kaikki, mutta niin. Siis. Mulla oli se kakkonen just se, että se oli just semmoinen niin kieliposkessa, mutta se oli, mun mielestä se on niin kuin taas hyvä. Se tulevaisuus tehtiin silleen, että se ei ole semmoinen synkkä, pimeä ja aina niin tosissaan otettu se tulevaisuus, että se oli semmoista läppää. Se on, niin, mä siitä kakkosesta semmoinen yksi miinus, että mä en ymmärrä, miksi se, niin kuin se Biffin, se isoisä tai mikä se, kun se matkustaa sinne vuoteen 55, minkä takia just siihen vuoteen, että niin. Minkä takia se valitti just sen, että se joo. On jotenkin niin ilmeistä, että se valitti just sen vuoden. Joo, se Dokki sanoikin, niin. Että miksi juuri se päivä, että siinä päivässä on varmasti jotain, niin. Mikä yhdistää. Että se mua tähdet. Siinä elokuvassa vähän se juoni ja muutenkin, että jaha. Niin. Se olisi yhtä hyvin voinut valita jonkun muun vuoden, mutta just sen 55 vuoden, minne niin. Se. No, vähän just näitä niin. Tämmöisiä leffakysymyksiä niin. Tämmöisiä. Jep, semmoista niin kuin leffan niin, taikaa semmoista, niin. Että nämä, mitenkä nämä nyt menee, että minkä takia. Että jos miinusta halutaan, niin se oli mun miinuksi. Näin mennään. Tee ransu. Ransu. No niin, ja sitten. Ransu ja Elmer ja ei ku odotasin. Mikä se yksi? Eno Elmeri ja sitten Riku. Riku, niin oli. No mitäs Rikulle olisi? Miks se Elmeri kuulosti? Toi kuulosti Jorkalta. Ransukoira. Mitä tuhoa? Käteni sun perseessä. Oho. Niin, no sehän on käsi perseessä ollut.
50 vuotta. Niin. 40 itse asiassa. 40, okei. Okay. Jos se on ihan pikku kakkosesta ajanosta lähtöä. Yksi matkalaukku riittää. No niin, joo. Miten sitä pompaa? Miinuksia Anton. Niin. Ei, koko sarjasta sillä lailla. Niin, tai kakkosesta, kolmosesta. Niin kun... Ja toi, niin se on just tuosta kakkososasta, niin kun sanoit, että se on aika niin kuin hauska, just se niin kuin tulevaisuusjuttu ja tälleen. Mm. Sitten se menee tosi synkäksi, sitten kun ne menee takaisin siihen 85 vuoteen. No joo, siinä on se hyvä kontrasti sitten, että nehän ennusti siis vuoden 2017, kun Donald Trumpista tuli presidentti, ja se oli biff. Joo, sehän oli näin. Mutta katsotaan, voipi olla. Niin. Vähän pelottaa, niin. Kun säkin oot menossa sinne saatanan Trumplandiaan. Niin... Joo, Trumplandiaan. Tulee joku elävänä takaisin. Tämä on ensimmäinen viimeinen podcasti. Niin. Oi. No, mutta tämä jää perinnöksi sitten kaikille. Joo, me tehdään kyllä. Pekan kanssa täällä sitten muisto, Joonan muistolla. Joo, heti seuraava. Rip Joona, heti seuraava. In memoriam. Joo. Norcast 2017-2017. Joo. Mutta kyllä. Niin. Miinuksia. Miinuksia. Mä rupesin miettimään sitä kakkososaa, mä oon miettinyt vaan tätä ykkösosaa, niin sitten. No joo, siis siinä kolmososassa tosiaan on kyllä se, että se on sitten aika lailla vaan sitä niin kuin länkkäriä, mutta mä oon aina tykännyt kyllä länkkäreistä. Että se on sitten ihan niin kuin pienestä pitäen tykännyt, että se oli ihan niin kuin mukava. Mutta oon huomannut, että tykkään nytten, kun sitten katsoin sitä uudestaan sitten vähän vanhempana ja nytkin katsoin sitä joku aika sitten, niin kyllä mä sitä kolmosta tykkäsin vähemmän kuin, niin kuin sitten ykkösestä esimerkiksi ja näin edespäin pois. Mutta sitten just kakkosessa se on kiva, kun se on niin, no semmoista hassun hauskaa sitten se tulevaisuus, kun siellä näytetään Tappajahai 19 vai mikä se oli ja tälleen ja sitten niin kuin. Pilperin pojan poika tai poika tehnyt. joo ja Goldie Wilson kolmas on pormestarina silleen, joo. Niin kuin totta kai se nyt on, kun ei ne keksinyt ketään muuta sinne, niin ei ne tunnista tota muuten ne katsojat, niin sitä se on nyt kolmas sitten ja näin edespäin pois ja sitten menee tuonne antiikkikauppaan, niin sitten se näyttää tota ihmeen, mikä tämä on, rikkaimuria. Joo. Ja se tämmöinen, tämä oli jännä, kun ja ihmiset oli niin tyhmiä, että tämmöisiä käytti joskus. Joskus ne on ollut näin tyhmiä. Ihmiset on elänyt näin. Niin, mutta sehän on, sitähän se on. Että mekin nauretaan niille, jotka, mitä ne onkin sitten pystynyt olemaan ilman jotain. Sitten, että sitähän ilman se Facebookia. On. Ilman Facebookia on ihan käsittämätöntä. Ei niitä itse käytä ollenkaan, mutta ei se mitään. Niin, tämä on nyt vähän tylsää, kun mä en ole yhtään nyt osaa olla kriittinen, mutta onneksi te osaatte vähän jotain sanoa, että mä haukun seuraavan elokuvan sitten ihan täysin. Joo. Näillä mennään. Käykää kattoo, jos et ole nähnyt. Ihmeessä käykää katsomassa. Heti, leffa. Nyt, paikalla. Elokuvateatterissa nyt. VHS ja DVD. Rebootina tulee taas Paluu tulevaisuuteen. Tai taas siis tarkoitan, että niin kuin taas tehdään uusi tämmöinen. Niin. Että onneksi ei ole vielä tehty Paluu tulevaisuudesta. Ei, ja ilmeisesti ohjaaja on sanonut niin, että eli Robert Zemeckis niin on sanonut, että vain kuolee ruumin yli. Hienoa. Oikeasti hienoa. Joo. Paluu tulevaisuuteen 4 ei tule. Tai Paluu tulevaisuuteen 2018. Niin, silleen niinku uusi versio vähän niinku Robocopista. Robocop, Total Recall, Power Rangers, niin. No se nyt on, ei sekin oli niinku uusi niin. Elokuvasarja tai sillä lailla. Niin. Kyllä näitä on. Kyllähän näitä on joo. Kyllähän näitä on. No mut hei, olisiko tässä tää meidän ensimmäinen casti? Torkacast. Paluu tulevaisuuteen oli aihe ja mikä on aihe ensi kerralla? En tiedä. Se me päätämme sen ilmeisesti tässä lähiaikoina ehkä. Kyllä. Se varmaan äänitetäänkö se sitten, kun olen palannut Jenkeistä. Näin varmaan teemme. Pankeista. Joo. Ja mutta siis tämmöistä. Toivottavasti tykkäsitte tästä meidän kästistä ja kertokaa kavereille ja jakakaa joka paikassa ja täällä me puhutaan just tämmöstä. Jauhetaan leffoista, peleistä ja
ties mistä. TV-ohjelmista. Ihan kaikesta mahdollisesta. Tästä on semmoista nostalgia-asioista, niistä kyllä. On aina kiva jauhaa. Ja... Mikä meidän mielestä on kovin niin. Ei puhuta, kyllä me puhutaan jostain varmaan uusistakin asioista ja tommosista, mutta niin, ne voi ehdottaa meille. Niin, laitakaa kommenteihin. Kyllä, että mistä puhutaan. Niin. Että jos vaan kiinnostaa kuunnella meitä, niin voi pistää ehdotella aiheita. Mitä kiva niin kuin myös kuuntelijoiden kanssa sitten vähän niin kuin jakaa muistoja ja tämmöisiä. Niin. Ehdottomasti. Me nyt otettiin tämä paluu tulevaisuuteen jotenkin, se oli vaan niin helppo aihe, niin se oli niin kuin helppo tähän. Mutta kun tämä on demo vaan, niin... Niin, tämmöinen... Tämä on demo. Kyllä minä tiedän. Katselkaa nyt ensin tämä demo nyt sitten. Niin. Mutta joo, tämä nyt oli siis mikä meillä heti ekana tuli mieleen, kun oltiin, että jos tekisi jotain podcastin tynkää, niin tämä tuli heti ensimmäisenä meillä mieleen, että... Tai siis tähän oli kaikki sillain. Tätä on aina mielessä, ei kun... Pekalla on aina mielessä. Joo. Pornokästi. Se on se Pekan seuraava se on oma seuraava. Osio, on pornokästi. Se on seuraava Pekan. Pekka tekee tämmöisen oman... En lupaa mitään. Joo, tämmöisen, mikä se on, spin-offi. Sieltä tulee pornokästi. Pornokäst spin-off. Joo. Pelkiä äänitehosteita. Joo. Saakohan sen... Sensuroiko iTunes sen, Apple? No totta kai sen sensu. Tämä ei mielestäni oikein. Pistää pelkkää sensuriääntä niin. Sitten sen koko podcastin ajan. Silleen lähtee, tässä on Pekan pornocast. Sitten piip. Joo, se on se. On se. Ei vittu, nyt ne oikeasti kohta erottaa tämän jälkeen, että joo, pornocasti. Pornocasti, joo. Kultavasti. Tämä voidaan leikata, ehkä. Tämä voidaan leikata. Ei, tämä jää tähän näin. Tämä jää. Mutta siis. Samalla lailla kuin negerikommentit. Mutta niin, mitäs, mä lähden tuossa jenkkeihin. Mitäs te ajatte tehdä tässä nyt, kunnes seuraava tapaamisemme on? Me istutaan tässä sohvalla luultavasti. Odotan tässä valmiin. Pari viikkoa ja sitten nähdään taas. Joo. Onnea matkaan sinne Kanadaan. Kiitos, kiitos, kiitos. Turvallista matkaa. Kiitos, turvallista matkaa. Tiimahma. Kiitos kun olitte mukana ja kiitos Pekka, kiitos Anton. Ja kiitos Joona. Nähdään. Kiitos Joona. Nähdään. Eli miten podcast lopetetaan? Nähdään ensi kerralla, ei voi sanoa. Tai no jos katsoo videoversiota. Jos me saadaan tuosta kamerasta ulos tämä, mitä se on kuvannut tuossa. Viimeiset. Kuulemisiin. Mitä tässä sanotaan? Tässä vaan... Hei hei! Pysykää. Pekka laulaa meille nopeeta jotain. Vai varmaan. Mitä se? Sanotaan hei hei. Hei hei. Hei, tehdään se taas se hiton akapella. Pekka alhaalta ja sitten. Niin, hoeksä sitten vaan hei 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 hei. Ei, kun mä vaan hei. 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 Joo, tolleen. Joo. Okei, onks mä se viimeinen? Okei. Okei, no niin. Hei vaan. Hei vaan, hei vaan. No vaikka. Kokeillaan sille. Heilutaan. No niin. Hei vaan. Hei vaan. Hei vaan. Heivin. Veivin. Veivin. Heitin veivin. Hei vaan, veivin. Joo. Se oli hyvä.